Olisikohan tämä kamera nyt suunnattu oikein, mutta tänään ei olekaan verstaalla hommia, tai olisi, mutta teen tuossa pikaisesti lumihommat. Olisi kyllä lumihommia ihan koneellakin, mutta ei tätä kerkeä kaikkea tekemään sitten ikätarvekkaan. Mä teen vaan nää pikapolut. Ja sitten avataan joulupaketti. Tuli taas työnantajalta. Tänään jouluklökien kera ja torttujen kera paketti, niin avataan tuossa nyt sitten kassi, mitä sieltä löytyy, kun saa vaan nää pikapolut tehtyä tässä. Sitä tulikin taas noin. Sitten on täällä talvista. Niin. Sitten avaamaan paketti. Tuommoista siinä. Se on taas tää. Mikä tää kartano taas liikaa? Tertti. Tertin kartano. Se on jossain Mikkelin lähellä vai missä? Sä sait, kato, mä näytän. Mäkin sain omalta työpaikalta, niin se oli tämmönen makeisia täynnä. Oi, mitä siellä on? Nyt onkin kohta. Tää lopputili täällä. Niin on. Hyvästi jää. Hyvää joulua. Missä ne sataset? Jaha. Joo, kyllä. Hän vilahti. Ja tuli katsoa, että ei ollut syötävää. Tuommoinen kortti. Jaha. Tarvitsä saksa? Ei. Ei, kyllä se taitaa olla saman kokoinen kuin ennenkin toi laatikko. No, tää vetonarki. Onhan se. Tuli vaan tämmönen. Kato nyt. Noin. Täällä taitaa olla
sitten aika lailla sitten samat kuin on. Viimeksikin. Mutta ei ollut ihan samoja, ei ole ihan samoja. Jestään, se aukeaa, älä nyt, kun se aukeaa. Se on huono. Niin. Pistetään se nyt näin, että... No niin, siitä se alkaa. Se oli, onko se löki vai... Ruusukuohu. Siitä se alkaa meidän ura taas. Alkoholiton. No niin, se pitää ollakin. Ei no saa niin, olla alkoholia. Meidätkin on huomioitu. Ei saa olla alkoholia. Tää on hieno. Tää on ruusukuohu. Sitten on karkki. Niin ne on noita futkeja. Piparkakkufutke. Viimeksikin oli noita. Niin. Ne on hyviä. Nää ei ole samoja. Ei samoja, mutta hyviä putkeja. Tuommoisia ei ollutkaan. Lumimanteli. Oo, ne on hyviä. Näitä ei ollut. Ei ollut. Vaanko nuo kiviä? Näyttää ihan rantakivillä. Se on hiirenpapa. Sitten on, tätäkin oli rakuna hyytelö. Ei ollut. Eikö? Ei ole mitään tuommoista. Joku saman näköinen se oli. Mutta... Joo, mutta se oli eri. Ja sitten... Suppilovahvero pikkelsi. Joo, se on varmaan hyvä. Hetkinen, tässä on vielä... Juu, on. On niin pitkä, että... Niin. Joo, suppiksia. Ne on hyviä. Jaha, täällä on jotain maustetta. Onko se varma? Säkenöivä pippuri. Aa, nyt säkenöidään. Tämä on hieno. Pepper. Mitä vielä tarkoittaa? Täytyy katsoa sitten tarkemmin. Täällä elojäämisleipä. Näkkileipä. Herranen aika. Mikä tämä tämmöinen näkkileipä? No sehän on näkkileipä. Tämä on varmaan jotain kuitua eli 5%. Se on tämä paketti. Se on hyvää. Tätä me voidaan tänään maistaa, eiks vaan? Ne emme malteta joulua. Ei me mitään. No 5 minuutin päästä kaikki syöt. Niin on. Miirulle peti. Onko siellä alla mitään? Ei. Tää ero sillä lailla. Tohon paperihan. Nyt ei ollut. Mä en voin ottaa se paketti. Tässä ei ollut nyt mukana mitään semmoista, kun aina on ollut se joku... Tai vai onko se tullut eri aika? En mä muista. Ne on tullut kai eri aika. Tämä on ollut samankokoinen paketti. Sisältä poltetaan. Joo. Ei mä tarviin noin. Elikkä semmoset on sitten semmoset tällä kertaa. Tämän joulun. Hienot. Lahja. Tosi hienot. Työnantajalta. Kiitoksia vaan sinne työnantajalle. Siis jos sattuu katsomaan. Sulla on hyvä työnantaja. Silleen, good jul. Mihin se lähti? Annas mä katso sitä korttia. Tässä lukee, vuosi lähenee jo loppuaan ja on tullut aika kiittää kaikkia tieralaisia panoksesta merkitykselliseen ja vaikuttavaan työhön. Toivotamme sinulle hyvää ja rauhallista joulun aikaa sekä menestystä tulevalle vuodelle 2024 Kuntien Tiera Oy. Joo, näin. Joo, semmoista.